tein noin vuosi sitten jutun, jossa käsittelin Järvenpään sarjamurhaa ja tai nyt niin kuin haluan itse kutsua Hausjärven hiekkakuoppasurmista. Tämä juttu on ilmeisen katsottu ja ilmeisen pidetty, enkä pidä sitä itsekään täysin epäonnistuneena. Toki siellä on joitain epätarkkuuksia ja jopa pieniä pukkeja ja virheitä. Ja nykyään haluaisin mieluummin vain tehdä tämänlaiset jutut konkreettisemmin. Eli vähemmän teorioita ja vähemmän faktoja. Eli ideana on se, että katsotaan joitain yksityiskohtia, jotka ovat tärkeitä, ja niistä tehdään jonkinnäköisiä hyvin perusteltuja oletuksia. Näin vältetään tarinallistamista ja aivan hirveän kaukaa haettuja teorioita. Tai jos niistä nyt sitten tulee jotain ihmeteorioita, niin ainakin sentään ne kontekstoituvat näihin tarkasti tiedettyihin yksityiskohtiin. Alkakaamme video. En toki edelleenkään ole dekkari, mutta nyt olen sentään nähnyt lisää aikaa ja vaivaa, ja vuoden jälkeen on ihan hyvä palata yksinkertaistamaan asioita. Jos otetaan aivan peruskertomus, niin voidaan käsitellä aikoja ja paikkoja. Meillä on ensinnä tämä Helena Meriläinen, joka on lähtenyt kyytiin Järvenpään asemalla marraskuussa vuonna 1990. Päivämäärää ei ole kerrottu, mutta tämä on tapahtunut jossain puolen yön aikoihin. Tällöin 30-40-vuotias kiharatukkainen nahkatakkiin pukeutunut mies, jolla on valkoinen porrasperäauto, on napannut hänet kyytiinsä. Ja tästä rikoksesta on tosiaan nyt 30 vuotta, joten tämä tekijä on tällä hetkellä 60-70-vuotias, mikä minun korvissani tarkoittaa sitä, että hän vielä varsin todennäköisesti lienee elossa. Joskin no, kyllähän sitä nyt 60-vuotiaanakin ihmisiä kuolee, ei siinä. Meriläinen oli tosiaan kuljetettu tämmöiselle etäiselle hikiällä olevalle hiekkakuopalle, ja siellä hänet yritettiin puukottaa, mutta hän onnistui pakenemaan, ja hänen peräänsä huudettiin, että eipä onnistunut tällä kertaa. Toinen on Tuula Rukkarinen. Hän nähtiin viimeisen kerran keskiviikkona 17. huhtikuuta vuonna 1991, ja hänet nähtiin ensimmäistä kertaa kuolleena torstaina 18. huhtikuuta vuonna 1991. Keli oli ollut suhteellisen huono. Juuri oli lunta ruvennut satamaan siinä vaiheessa, kun tätä hänen murhaansa ruvettiin tutkimaan. Havaintojen mukaan Tuula Rukkarinen olisi mahdollisesti ollut kello 15 aikaan Järvenpään keskustassa, mutta seuraava havainto Rukkarisesta on sitten tehty Riihimäen keskustassa kello 16 ja 18 välisenä aikana. Kumpikaan näistä silmännäkijähavainnoista ei ole täysin varma, mutta ne eivät ole keskenään ristiriidassa. Järvenpäästä pääsee Riihimäelle aika helposti esimerkiksi junalla tästä myöhemmin. Sen lisäksi oli Maarit Haantie. Hän sitten katosi perjantaina 13. päivä elokuuta vuonna 1993. Hän noin 9 aikaan illalla yritti liittyä porukkaan Järvenpään Zapatassa, mutta sitten hän olikin mahdollisesti Hyvinkään Marttina ravintolassa. Hänet on sidottu siis tähän Hyvinkään aseman lähellä olevaan ravintolaan siksi, että hänellä oli käsilaukku ja sitten hänestä on epävarma silminnäkijä havaintoja. Hänhän on kadonnut. Meillä on nyt tämmöistä kolme henkilöä, joille minä olen nyt kuvannut tässä tarinan yhteydessä pienentä kuvitteellisen mukailukartan, koska tämä hiekkakuoppa sitoo nämä ihmiset yhteen. Ja tarkkaavainen saattaa ehkä huomata, että tässä vaiheessa tämä juttu menee vähän mutkikkaaksi.
koska perinteisesti tässä on kutsuttu Järvenpään sarjamurhaajan nimitystä, mutta syynä on ollut se, että kaikki nämä henkilöt on nähty Järvenpäässä. Mutta tosiasiassa, kun me katsomme sitten heidän viimeisiä havaintojaan, että missä heidät mahdollisesti olisi nähty, niin näyttää siltä, että ainoastaan Helena Meriläinen on lähtenyt Järvenpään asemalta jonkun ihmisen kyytiin. Ja tällöin voidaan nähdä, että tämä Järvenpää on mielenkiintoinen signaali, koska jokainen näistä henkilöistä voidaan sitoa Järvenpäähän ja kaksi heistä voidaan sitoa siihen hiekkakuoppaan. Mutta käytännössä itse sanoisin, että tässä on kolme todennäköisintä kaappauspaikkaa, eli Helena Meriläinen on otettu Järvenpään asemalta, Tuula Lukkarinen on sitten otettu Riihimäeltä, mahdollisesti Riihimäen asemalta, ja Maarit Haantie on sitten napattu Hyvinkään asemalta. Ja tässä minun mielestäni hyvin tärkeä kiinnostava yksityiskohta on se, että tässä tämä rikoksen tekijä on liikkeellä autolla, ja hän kuljettaa ihmisiä, joilla ei ole autoa tai jotka eivät ole ajokykyisiä. Kaikki nämä suuret paikat, missä nämä katoamiset tapahtuvat, ovat radanvarsikaupunkeja. Tämä on minulle suunnilleen ilmiselvää, eli itse olen humpannut esimerkiksi opiskeluun niin, että olen vetänyt sellaisella junalla, joka menee niin Järvenpään kuin Hyvinkään, kuin Riihimäenkin kautta. Ja nämä ovat saman junaradan varrella. Ja minusta on hyvin kiehtovaa, että vaikka nämä henkilöt nyt eivät lähdekään Järvenpäästä, niin nämä kaikki ovat radanvarsikaupunkeja, eivätkä mitään muuta kaupunkia, ja silti tämä tekijä kulkee autolla. Mitä tämä kertoo meille? Minusta jotain tästä myöhemmin. Jos aivan aluksi lähdetään siitä, että onko tämä tekijä tämmöinen spontaani rikollinen vai onko hän suunnitelmallinen, niin tämä on hyvä analysoida ihan sen takia, että ihmisen käytöksestä tiedetään sen verran, että jos on tämmöinen hyvin organisoitu rikollinen, niin hänen käyttäytymisensä on erilaista kuin silloin, kun jos hän olisi hyvin epäsuunnitelmallinen. Esimerkiksi jos on hyvin suunnitelmallinen rikollinen, niin hän yleensä pitää tämmöisen buffer zonein, että hän ei tee murhia aivan oman asuinalueensa lähellä. Mutta sitten jos sinä olet spontaani, niin sinä joudut niihin väkivaltatilanteisiin niillä alueilla, missä sinä muutenkin liikut, joka monesti tarkoittaa sitä, että se tapahtuu lähellä sinun kotiasi tai lähellä jotain, mitä käytät vaikka työmatkaan. Tämä ero on hyvin tärkeä, kun me ryhdymme myöhemmin sitten miettimään hieman, että mitä minä tekisin, kun minä lähtisin kartoittamaan, että mitä tällainen kaveri on tehnyt. Jos aloitetaan Meriläisestä, eli mehän tiedetään, että tämä paikka Hikientie 729 on lähellä sitä paikkaa, mihin hänet vietiin sieltä Järvenpään asemalta. Ja tämän paikan ominaispiirteet ovat piilossa oleva. Sitä on vaikea löytää. Ja se on kuitenkin tosi lähellä tietä samanaikaisesti. Paikka ei ole erityisen kaunis tai romanttinen, mutta se on syrjäinen. Ja Meriläinen näki sitten, että tällä tekijällä on tämä lasten istuin, joka viittaa siihen, että joko tekijällä on lapsi tai istuin on lavastusta. Jos se on lavastusta, se viittaa hyvin suureen suunnitelmallisuuteen. Jos se sen sijaan on oikea lasten istuin, niin silloin se voi jopa viitata tämmöiseen spontaaniin luonteeseen. Matkalla on tarjottu pillereitä ja alkoholia, joka voi sitten kertoa siitä, että miehellä, joka on isä, sattuu olemaan mukana sekä alkoholia että pillereitä, joka kertoo vähintään ongelmista, joita ei soisi isillä olevan, ja tämmöiset kertovat siitä, että nämä kaverit eivät ole kaikista systemaattisimpia ja suunnitelmallisimpia kavereita. Sitten ne voivat olla osa suunnitelmaa, ja silloin tämä kertoo siitä, että tämä koko teko on hyvinkin suunniteltu, ja kun me rupeamme miettimään, millä tavalla tämä voi olla väline, niin se joko on testi, tai se on apuväline rikokseen. Ja jos meillä on tämän suunnitelmallinen tilanne, niin voi olla, että se on testi, jossa nimenomaan katsotaan sitä, että tämä rikollinen vihaa sekakäyttäjiä tai jotain vastaavaa. Hän voi itse olla hyvinkin raitis silloin. Hän tavallaan antaa testin, että ottaako tuntematon sekä viinaa että pillereitä, jos otat molempia tai vaan pillereitä tai jotain, tai kumpaa tahansa tai mitä vaan, niin saattaa olla sitten jollain kombinaatiolla hän naksahtaa. Eli hänellä on joku ehto, että hän vaikka tappaa ne, jotka
ei ota häneltä viinaa. Tämä on muuten semmoinen, mitä tapahtuu oikeastikin, että mä oon ollut muutaman kerran elämässä sellaisessa tilanteessa, että mun on niin kuin täytynyt teeskennellä huikan ottamista tämmöisten agreilujen pullosta sen takia, että se asenne on se ollut, että jos sä et ota, niin sit onko se niin kuin parempi ihminen, että sä et niin kuin... Ja tämä on semmoinen, että tässä on ihan hirveä avaruus siitä, että mitä tämä voi olla tämä testi, mutta tämä on hyvin omanlaisensa. Ja silloin se kertoo, että tällä kaverilla on semmoinen hyvin henkilökohtainen viri tähän kyseiseen keissiin. Mutta sitten, jos se onkin väline, niin se voi tarkoittaa sitä, että hän joko juottaa nämä ihmiset päihdetilaan, jotta heidät olisi helpompi tappaa tai raiskata tai pelkästään harrastaa seksiä heidän kanssaan. Ja tässä on hyvin mielenkiintoinen kysymys, koska tavallaan tämä viimeisin saattaa tarkoittaa sitä, että tämä kuljetus on hyvinkin suunnitelmallista, mutta sitten jos ei lempi leiskahdakaan, että tarjosin sulle viinaa ja kaikkea, etkä ymmärtänyt edes niin kuin harrastaa seksiä mun kanssa, niin se voi aiheuttaa semmoista paheksumista. Ja ainakin mikäli minä olen ymmärtänyt, niin jopa nykyaikana ihan baareissakin tapahtuu sitä hämmentävän usein, että mies tarjoaa naiselle alkoholia, ja jos nainen ei antaudu seksinautintoon, niin sitten tässä naisessa on jotain väärin, että on ottanut vastaan, mutta ei sitten anna. Ja tämä tämmöinen vastavuoroisuusajattelu on hyvin hämärä osa tämmöistä hyvin mielisairasta mieheyttä. Ja jos nyt kaveri puukottaa naisia, niin ei se nyt varmaan ihan sitä normaaleinta ei-toksista maskuliinisuutta edusta tämä kaveri. Eli on ihan mahdollista, että tämä meriläinen on haluttu ainoastaan seksin harrastamiseen. Tämä on hyvin mielenkiintoinen, koska tässähän on tämä tunnettu ja tosi kylmäävä, eipä onnistunut tällä kertaa. Jos kyseessä on murha, niin sehän on tosi kylmäävä, eli se voi jopa kertoa, että hän on niin kuin aikaisemminkin joko murhannut tai yrittänyt, tai hänellä on jatkossa hyvin voimakkaita yrityksiä murhata. Mutta sitten toisaalta joskus se, että tyyppi on silleen, no enpä saanut tällä kertaa, eipä ei onnistunut tällä kertaa, ei onnannut, en saanut, niin se tavallaan voi olla ihan vaan puhtaasti tämmöinen seksuaalinen, eli tämä tekijä on tavallaan pikaistuksissaan tintannut, ja sitten tavallaan kun se tilanne on loppunut, niin sitten se tyyppi on silleen antanut, että antaa olla. Et silloin sen sävy ei olekaan se, että olen aikaisemmin tappanut tai aion jatkossa tappaa, vaan se oli silleen, no hitto, tällä kertaa nyt ei lohjennut. Ja tämä on mun mielestä hirveän erikoinen kysymys, koska tämä meriläinen nyt tässä ei ihan hirveän paljon avaa, koska meriläistä on pyydetty jäämään yöksi siihen autoon. Ja tässä ei ole yhtään täsmennetty, että onko se sitä, että harrastamaan seksiä vai että se nukahtaa ja se voidaan tappaa. Tai että se nukahtaa ja se voidaan raiskata. Tässä ei ole mitään kontekstia. Ja tämä on hyvin mielenkiintoinen, että tämä meriläinen kertoo semmoisen tarinan, jossa pyydetään jäämään yöksi autoon. Tämä hämmentää mua nykyään enemmän kuin ne huudot siitä, että eipä onnistunut tällä kertaa. Joka on aika paljon, koska se on vähän semmoinen, että mitä me just kuulin jonkun kuulleen. Se on mahdollisuutta aika moneen näin niin kuin motiivin kannalta. Mutta mun mielestä kiinnostavaa on se, että kun tämä meriläinen on kieltäytynyt ja hän on halunnut päästä kotiin, niin tämä tilanne on eskaloitunut tosi nopeasti, mutta ei suoralla konfrontaatiolla, vaan yllätyshyökkäyksellä. Eli tämä meriläinen on yllätetty, kun hän on ollut tarpeinaan. Ja sitä tilannetta ja tunnelmaa jopa vähän viritelty, että se mies on niin kuin kertonut, että hän käy. Ja mun mielestä tässä oleellisin asia on se, että välineenä on puukko. Ja tämä on tosi tärkeä tieto, koska näin niin kuin yleisestikin ottaen se välineen käyttö ja mikä se väline on, niin se kertoo tosi paljon siitä, että onko se tekijä suunnitelmallinen vai ei-suunnitelmallinen. Jos meriläistä olisi lyöty jollain paikalla olleella kivellä tai männynkävyllä, niin silloin se teko voisi olla spontaani raivostuminen, kun nyt ei olekaan vaikka tarjonnut seksiä autossa tai jotain vastaavaa. Sellainen, että otetaan väline paikalta ja sitten se on tuommoinen vähän huono ase, niin se niinku kertoo, että tämä ei ole hirveän varustautunut juttu. Jos käytössä olisi tuliase, niin se tilannehan olisi silloin tietysti tosi suunnitelmallinen, koska se kaveri on hankkinut aseen, se on erikseen ottanut sen mukaan laista ja muusta riippumatta. Ja tämmöiset kaverit on ihan eri tavalla kaoottisia. Ja tämä niinku kertoo siitä, että nämä on niinku tiennyt, mitä ne tekee. Puukko on vähän siltä väliltä. Puukko on välineenä vähän siitä hankala, että se saattaisi olla vaan mukana. Mutta mun mielestä tässä on yksi fakta, mikä kertoo meille kaiken oleellisen tästä puukosta. Nimittäin meille on kerrottu, että tässä autossa olisi ollut lasten istuin. Ja mä en tiedä ihan hirveän paljon näistä pienistä alamittaisista kääpiöistä, jotka ovat lajikumppaneita.
Tiedän, että ne huutaa kovaa ja niillä on semmoinen ääni, joka vetää suoraan limpiseen. Sen lisäksi minä tiedän, että kun ne on pieniä, semmoisia, että ne tarvitsee lastenistuinta, niin ne yrittää tunkee kätensä ihan kaikkeen, mikä vaan voi olla terävää, mikä voi polttaa, ja sitten ne yrittää syödä kaiken lopun. Ja todennäköisesti, jos ne on oikein rohkealla päällä, niin ne ensin ottaa ja tarttuu siihen, mikä on terävää ja polttavaa, ja sitten ne yrittää syödä senkin. That's a child. Ja silloin sulla ei ole sitä tilannetta, että sulla vaan spontaanisti lojuu jossain auton takaistuimella joku puukko, koska se lapsi. Ja tämä kertoo siitä, että tämä mies on joko suunnitellut sen puukon ottamisen, tai hän on suunnitellut sen lastenistuimen. Tai mahdollisesti hän on suunnitellut ne molemmat. Ja tämä asettaa mun mielestä tämän tekijän hyvin voimakkaasti tämmöiseen suunnitelmalliseen lokeroon. Sitten sama tietysti Lukkarisen kanssa. Eli kun me katsotaan tämän Lukkarisen kohtaloa, niin kiinnitin aikaisemmin aika paljon huomiota siihen naruun, jolla se Lukkarinen oli sidottu. Ja silloinhan mulla oli vähän sitä, että mun piti ottaa kantaa niihin erinäköisiin huhupuheisiin ja teorioihin, jotka käsitteli sitä, että millä lailla hänet oli vaikka esille pantu tai jotain muuta vastaavaa. Ja siinä mä sitten mietin, että no siinä kuvassa on vaan se määrä narua, mikä siinä näkyy, ja spekuloin siltä pohjalta. Nykyään mä tekisin sen vaan siltä pohjalta, että me tiedetään, että sillä oli naru. Me tiedetään, että tämä Lukkarinen on tapettu suunnitelmallisesti jollain aika mutkikkaalla tavalla, ja tämä mun mielestäni kertoo siitä, että tässä on sekä naru että puukko semmoisia välineitä, jotka kertoo siitä, että tässä on suunnitelma. Ja sama juttu sitten tietysti, joko se surma on tehty siellä paikan päällä, tai se ruumis on tuotu sinne. Ja varsinkin jos se on tuotu sinne, niin silloinhan tämä on ihan selvää suunnittelua. Ja mä oon jopa sitä mieltä, että on aika uskottavaa, että tämä Lukkarinen on tuotu sinne. Ja syynä on siis se, että kun katsoo ensimmäisiä tästä asiasta tehtyjä uutisointeja, niissähän haastateltiin sitä tyyppiä, joka löysi sen ruumiin, ja hän kertoi sitten, että se on mies. Eli se oli maannut mahallaan, ja se oli ollut jotenkin semmoinen, että hän ei ollut huomannut, että kyseessä on nainen, jolloin mun mielestä suurin osa näistä kaikista esillepanoteoriasta voidaan hylätä näin. Eli se tyyppi on todennäköisesti joko vaan spontaanisti tapettu siihen paikkaan, niin että hänet on sidottu ensin, tai sitten hänet on tapettu muualle ja tuotu siihen paikan päälle. Ja molemmat näistä kertoo siitä, että tämä tekijä on nimenomaan suunnitelmallisesti mukana. Eli tässä on selkeästi tämmöinen organisoitunut kaveri, ei joku tyyppi, joka vaan spontaanisti tappaa, jota on vaikeaa löytää sen takia, että sillä ei ole mitään kunnon kytköstä niihin uhreihin. Mä en usko, että tällä on mitään tekemistä näihin uhreihin, mutta mä näen, että hän on paossa sen takia, että hänellä on vähän ollut tolkkuu siinä, että miten tämä homma pitää tehdä. Tällä mä oikeutan sen, että todennäköisesti tällä kaverilla on buffer zone. Ja se buffer zone on siis sekä näihin paikkoihin, mistä hän hakee nämä naiset, että siinä paikassa, minne hän ne vie. Ja kun nämä kaikki sitten läimii johonkin tämmöiseen kartastoon, joka sitten vaikka esimerkiksi arvioi, että millä todennäköisyydellä joku tekijä asuu jossain alueella. Näitä tämmöisiä valmisohjelmiakin on, mutta toisaalta sä voit käyttää apuna Google Mapsia ja vetää siihen ympyröitä, ja sä saat niillä hyvin pienelläkin työllä aikaan jonkinnäköisen estimaatin. Ne kaikki uhrit oli haettu näistä radanvarsikaupungeista, ja tästä syntyi tavallaan semmoinen jonkinnäköinen ympyrä, joka voisi olla aika kohtuullisen uskottava siitä, että missä alueella se tyyppi todennäköisesti asuu, eli sen ympyrän keskellä. Ja sitten niitä surmia ei ole tehty sen ympyrän toisella puolella, koska tällä tyypillä on ollut se käsitys, että hei, hän menee tonne, missä häntä kukaan ei tunne, ja kun hän menee radanvarsipaikkoihin, niin siellä on paljon ohivirtaavaa ihmismassaa, ne ei tunne toisia. Eikä sä meet paikkaansa, sua ei tunneta, jossa myöskään muut ei tunne toisiaan. Ja sit kun sä valitset paikaksi jonkun aseman, niin asemahan on siitä pirullinen paikka. Että kaikki on siellä odottamassa, että ne pääsee jonnekin muualle, jolloin sulla on tavallaan insentiivi tarjota sitä kyytiä. Ja tää kyytihän sit voi olla sitä, että sä tarjoat kyytiä, jotta sä saisit kyytiä, tai sit se on kyytiä, jotta sä saisit tehdä erinäköisiä muita rikoksia. Ja tässä mä näkisin, että
tämä tavallaan asemoi sen, että on hyvin oleellista huomata, että ensin se on haettu järven päästä ja sitten ne myöhemmät on siellä vähän lähempänä toisiaan, ne on siellä Riihimäki-Hyvinkää-linjamalla. Riihimäki ja Hyvinkäähän on melkein niin kuin sama paikka oikeasti. Se matka sieltä järven päästä sinne Hyvinkäähän on isompi. Mä luulen, että tämä johtuu osittain ehkä jopa siitä, että tämä kaveri on pikkasen rohkaistunut siinä. Että sehän meni niin hyvin, niin mä voin tehdä tämän uudestaan sitten niin kuin niin, että mun ei tarvii nähdä ihan yhtä paljon vaivaa. Tämä vaivan näkö on myöskin semmoinen, että kun hän on lähtenyt viemään niitä jonnekin, niin hän ei ole lähdössä viemään niitä kotiinsa. Mikä voi kertoa siitä, että hänellä ei ole semmoista paikkaa, missä hän voisi turvallisesti käsitellä näitä naisia. Oleellisinta on se, että hän on vienyt sellaiseen paikkaan, joka ei ole täysin ristiriidassa sen semmoisen, sanotaanko, romanttisen motiivin kanssa, että on ihan mahdollista, että hän vieni jonnekin paikkaan, jossa lähinnä ei ole silminnäkijöitä ja joka nyt ei ole mikään ihan täys kaatopaikka. Ja hän on valikoinut sitten tommosen paikan itselleensä toimintaan, koska se on sitten niinku kätevää. Tai sitten vaihtoehtoisesti hän on halunnut tappaa ihmiset siellä, ja silloinhan se, että se on syrjäinen, niin that's plenty enough. Ja mä uskon, että hän ei ole lähtenyt ajamaan niitä suoraan kotiin päin, vaan sekin on nimenomaan pysynyt vähän silleen, että otetaan nyt vähän etäisyyttä sen oman kodin ja sen ruumiitten piilottamispaikan välille. Ja just se, että sä siirrät ylipäätään ruumiita ja muuta tällaista, että jos siirrät sen rikospaikan syrjään, niin se kertoo just siitä, että sä et halua tavallaan osoittaa, että se on sun lähellä. Mutta sitten toisaalta näitä ruumiitahan ei ole niinku haudattu tai mitään, mikä taas sitten viittaisi siihen, että tämä tekijä olisi semmoinen, että hän haluaa niin kuin tavallaan kätkeä sen kuoleman ja itsensä välisen suhteen, jolloin yleensä jos ruumista on käsitelty tai haudattu, mitä näissä tapauksissa ei mun käsittääkseni ole tehty, niin se yleensä viittasi siihen, että se asuu siinä se rikospaikan lähellä enemmän. Mutta nyt tässä voidaan niin kuin hyvin voimakkaasti uskoa siihen bufferointiteoriaan siitä huolimatta tosin, että yksi näistä uhreistahan on kadonnut, mutta toisaalta me ei tiedetä, jos on kadonnut, että onko se sen kodin lähellä. Me ei tiedetä sitä, kun me ei tiedetä, missä se on. Mutta mä nyt kuitenkin lähden siitä ajatuksesta, että ne on viety jonnekin, joka on ei täysin poispäin. Tämä on tosi tärkeä, koska jos sä lähdet kuskaamaan niin tosi pitkälle, niin sä joudut ajelemaan hirveitä matkoja edes takaisin, ja tämä on erittäin epäkäytännöllistä. Sä et mielelläsi lähde tekemään sitä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että mulla on oikeasti tällä hetkellä Mäntsälä mielessä. Koska sieltä menee ensinnäkin isoja teitä, sä pääset, sä näet sen suoraan kartasta itse asiassa. Sä pääset suoraan sitä keltaista plussaa silleen, että sä pääset lähelle järvenpäin, sä pääset lähelle Hyvinkään Riihimäkeen. Sulla on siinä suorat niin kuin hyvät tieyhteydet, niin kuin nopeimmat mahdolliset, mitä autolla saa. Ja se tavallaan mahdollistaa sen, että se voi olla jopa vähän kauempana siitä ihan sen ympyrän keskipisteestä, koska nämä reitit, mitä hän pystyy siellä käyttämään, on hyviä. Ja kun hänellä on hyvät pääsyt, niin hän ei joudu hidastelemaan missään kuoppasilla maanteidellä, ja tämä tavallaan niin kuin vaikuttaa siihen, että miten sä valikoit tämän paikan. Ja tässä nyt oikeastaan ainut, mikä tässä jää niin kuin kaikertamaan, on se yksinkertainen pikkuasia, että me puhutaan ylipäätään tästä Hausjärven hiekkakuoppasurmista sen takia, että kaksi näistä rikoksista on sidottu tähän samaan paikkaan. Ja tällöin tavallaan, jos sä tunnet sen jonkun alueen, miksi sä et katso jotain toista paikkaa? Jos sä oot suunnitelmallinen kaveri, joka suunnittelee nämä jutut, niin minkä takia sä et suunnittele jotain paikkaa, joka on jossain ihan muualla, koska nyt kun ne kuskaa ne siihen samaan piilotettuun paikkaan, niin ne rikokset voidaan yhdistää toisiinsa. Ja silloin, jos sä jäät kiinni yhdestä, niin sä jäät kiinni siitä toisestakin. Sä et halua tätä, jos sä oot suunnitelmallinen rikollinen. Jolloin tämä paikka on todennäköisesti semmoinen, että hän tuntee sen jostain syystä tosi hyvin, ja hänellä ei ole esimerkiksi lapsen tai työelämän tai jonkun asian vuoksi, hänellä ei ole aikaa tutustua. Että kaikki hänen aikansa menee siihen, että hän niinku yrittää etsiä sitä uhria, mikä itse asiassa on todennäköistä. Eli mä olen melko varma siitä, että tämä kaveri on tarjonnut kyytiä ja todennäköisesti antanut kyytiä todella todella monelle ihmiselle. Ja nämä ihmiset ei välttämättä tiedä edes, että miten lähellä ne on käynyt murhaajaa tai että miten lähellä ne on käynyt jonkun, sanotaanko, juomapilleritestin feilaamista. Ei voi tietää. Tämä tavallaan niinku kertoo siitä, että sillä tyypillä on joku sidos siihen ruumiitten kätköpaikkaan, mutta hän ei asu siinä ihan vieressä. Ja hyvinkääläisiä me voidaan kuvitella, se ei ole mikään niin kuin ihan mahdoton matkaa tavallaan vetää, että tyyppi on muuttanut
jonnekin Mäntsälään. Tyyppi on asunut siellä jossain Hausjärvellä ja se on muuttanut Mäntsälään. Ja tämmöiset tietysti rupeaa avaamaan. Et esimerkiksi olin ihan mielenkiinnolla on käynyt läpi niitä sen alueen metsästysseuraa. Ja metsästysseurat on muuten hauska, koska metsästysseuralaiset tykkää trofeista. Trofeet tarkoittaa sitä, että nämä kaverit tykkää näyttää ryhmäkuvia, jossa ne poseeraa niiden saaliiden kanssa. Ja ne tykkää, että niiden nimet on siinä yhteydessä. Nykyaikana sosiaalinen media on hämmentävän avointa. Ihmiset eivät pidä omia Facebook-sivujaan vain yksityisinä. Ja sitten osa niistä on semmosia, että kun ne katsoo tällaisia videoita, ne saattaa pelästyä ja tehdä sen pahimman virheen. Eli ennen tämän videon katsomista niillä on ollut täysin avoin Facebook. Tämän katsomisen jälkeen se Facebook on kiinni. Tällaisia jännittäviä asioita saattaa maailmassa tapahtua ihan vaan sen takia, että ihmiset tykkää jakaa informaatiota. Ja sieltä kun sit katsoo, että mitäpä siellä on semmoisia kiharapäisiä setiä, jotka tällä hetkellä olisi 60-70-kymppisiä, niin sieltä saattaa löytyä kaikkea mielenkiintoista, joka voi yksilöidä sitten ihmisiä esimerkiksi Mäntsälä mielessään alueelle kenties. Tai jotain tämmöistä, eli tässä niin kuin saadaan, ei sitä, että me tiedetään kukaan syyllinen, vaan me saadaan jotain suuntaviivoja siitä, että meillä on tyyppi, joka pitää bufferia oman asuntonsa ja näiden rikosten välillä, ja sitten kuitenkin sit samanaikaisesti se ruumiiden kätkemispaikka on jotenkin tärkeä hänelle samanaikaisesti, koska tässähän nyt selkeästi on se, että tämä hakee autolla ihmisiä paikoista, jossa on junarata, ja sitten sen lisäksi hän kuskaa ne ruumiit jonnekin tuommoiseen piilotettuun tiettyyn paikkaan. Ja tämä kaikki yhdistelmä mun mielestä kertoo sitä, että tämä kaveri on suunnitelmallinen, ja se ruumiitten kätköpaikka jollain tavalla merkitsee sille jollain spesiaalilla tavalla. Se ei ole vain joku paikka, jonka se tietää, se on te paikka, jonka se tietää.